Ajateltiin, että kuitenkin tähän alkuun olisi ihan hyvä, että jos mä kerron vähän tästä havaintoja tästä nykyisestä toimintaohjelmasta. Osa on teistä ollut mukana sen laatimisprosessissa, osa on ollut mukana siinä, kun on yritetty tai on tehty näitä asioita, toimeenpantu, mutta ihan kertaukseksi ja sitten toisaalta myöskin vähän sitä havaintoja, mitä me ollaan siellä, missä ollaan onnistuttu paremmin ja missä on jäänyt sitten enemmän parantamisen varaa, niin meidän ajatuksia siitä. Meillä on käynnissä tässä myöskin niin kuin samalla, me ollaan tehty pientä itsearviointia tästä ohjelmasta, mutta meillä on käynnissä tästä ensimmäisestä myös nyt tällainen ulkoinen arviointi ja sitten tämän toimintaohjelman, uuden toimintaohjelman laatimisessa me voidaan hyvin käyttää sitten myös niitä hyödyksi tässä työssä, kun saadaan sitä arviointia. Mutta tuossa ministeripuheenvuorossa jo sanokin, niin Suomihan liittyi 2013 ja 2012 kesällä oikeastaan aloitettiin silloin se laadintaprosessi. Silloin ministeri Virkkunen lähetti sinne OGP:hen tänne Open Government Partnershipiin kirjeen, että Suomi mielellään liittyisi mukaan. Ja sitten meillä oli semmoinen puolen vuoden jakso silloinkin, niin kuin nytkin on tarkoitus, missä ajassa sitten työstettiin ja pidettiin näitä erilaisia tilaisuuksia ja sähköistä osallisuutta ja tehtiin se toimintasuunnitelma. Ja tämä toimintasuunnitelmahan silloin oli myöskin sen liittymisen ehto, että jotta voi olla mukana tässä Open Government Partnershipissa, niin pitää olla tällainen kansallinen toimintasuunnitelma, jossa meillä tosiaan on sitten ne 4 sitoumusaluetta. Me tultiin tavallaan tähän Open Government Partnershipin 3. aallossa, ja siinähän on nykyään 64 jäsenmaata tässä mukana, ja silloin oli vähän vähemmän, mutta kuitenkin paljon jo silloin niin kuin tuosta lippujen määrästä näkemme silloin asiallisesti juhlittiin tätä kakulla, koska meistä oli hienoa, että Suomi oli liittynyt ja voidaan sitten varmaan juhlistaa taas, kun saadaan tämä seuraava toimintasuunnitelma aikaiseksi. Mutta siihen ensimmäiseen toimintasuunnitelmaan niin pohdittiin silloin sitä joukolla, että mikä on se asia, missä Suomella on tavallaan semmoinen heikko kohta. Mehän ollaan tosi hyviä tavallaan tässä avoimuudessa, se on hyvä pitää myöskin mielessä. Ja meillä on paljon tehty, ja yksi syyhän, miksi me myös innokkaasti tähän avoimen hallinnon kumppanuushankkeeseen, tähän Open Government Partnershipiin lähdettiin mukaan, oli se, että haluttiin tavallaan viestiä itsellemme Suomessa, mutta myös muillekin maille, että avoin hallinto on sellainen asia, että ei se tule valmiiksi, vaan sitä pitää koko ajan tehdä ja sitä pitää parantaa. Osittain sen takia, että meillä on kesken vielä semmoisia aikaisempia toimenpiteitä, mitä me ollaan tehty, mutta sitten myös vahvasti sen takia, että maailma muuttuu ja kansalaisten vaatimukset myös koko ajan muuttuu ja tavallaan tulee lisää vaatimuksia ja halutaan senkin takia tavallaan korostaa sitä, että vaikka me ollaan mielestämme tässä ihan kohtuu hyviä tässä avoimuudessa, niin meillä on siinä silti vielä tekemistä. Ja tämä osallisuuden edistäminen on ehkä semmoinen asia, mistä silloin mietittiin, että missä meillä on ehkä eniten tai paljon tekemistä suhteessa niihin muihin alueisiin. Jos ajattelee ihan tämmöistä tiedon välitystä ja muuta, niin tässä osallisuudessa tulee sitten tämä vuorovaikutus ja osallistuminen eri muodot. Niin se oli semmoinen keskeinen koko sen toimintaohjelman pääotsikko tai päätavoite. Ja sitten se siinä puolen vuoden prosessissa niin kuin selkeytyi näiksi 4 eri teemaksi, joiden alla on sitten toimenpiteitä, joita on toimeenpantu nyt sitten vuosi, ja tämä toimeenpanohan jatkuu vielä toisen vuoden, että nyt näitä asioita tehdään vielä ollaan vuosi tosiaan tehty, ja tehdään vielä sitten ensi vuoden kesä, ja sitten jatkuu sillä uudella toimintasuunnitelmalla. Mutta nämä menee tässä tosiaan vähän päällekkäinkin, että samalla kun vielä on jotain asioita täällä teossa, niin samalla myös sitten suunnitellaan jo uutta. Mutta näistä sitten tämä avoin toiminta, samoin kuin tuo selkeä kieli ja avoin tieto, on ehkä sellaisia enemmän, missä hallinto parantaa toimintaansa kansalaisjärjestöjen, kansalaisyhteiskunnan kanssa yhdessä, mutta tavallaan kohdistuu siihen, että mitä hallinto tekee paremmin. Eli nuo valmisteluprosessien avoimuus, meillä on siellä ihan niin kuin näitä keskeisiä asioita, hallitusohjelman toimeenpanoa, budjettiprosessia, ylipäätään se, että pääsee vaikuttamaan mahdollisimman aikaisessa vaiheessa ja nämä valmisteluprosessit on mahdollisimman avoimia ja niissä on tavallaan osallistumis- ja vaikutusmahdollisuuksia. Tämän avoimen toiminnan alla on tämmöisessä toimenpideosana myöskin nämä avoimet ja etäosallistuttavat kokoukset, se on yksi. Sitten ihan tämmöinen virkamiesten, viranhaltijoiden vuorovaikutusosaaminen, osallistuva budjetointi, julkaiseminen, julkaisut, tiedottaminen, että se olisi entistä ennakoivempaa, entistä varhaisemmassa vaiheessa
Ja sitten vielä, kun meillä on paljon sähköisiä asioinnin kehittämistä, niin sen avoimuuteen liittyviä toimenpiteitä, että se olisi entistä avoimempaa myöskin. Tämä tavallaan muodostaa sen avoimen toiminnan kokonaisuuden tällä hetkellä. Toiseksi teemaksi muodostui tämä selkeä kieli, ja siellä alla on tämän tyyppisiä asioita kuin se, että meillä olisi esimerkiksi laeissa hallituksen esityksissä sellaiset otsikot ja tiivistelmät, että olisi yleiskielisiä ja ymmärrettäviä. Nyt ne voi olla joskus aika haasteellisia, mutta jatkossa niillä olisi tämän viestintääkin varten tämmöinen yleiskielinen, mistä juuri tässä laissa on kysymys. Ja sitä minä olen tässä selkeässä kielessä silloin jo suunnitteluvaiheessa korostettu sitä, ja tässä on tärkeänä se, että ei ole vain puhuttua eikä kirjoitettua, vaan myöskin nämä kuvat, visualisointi, niin se on tärkeää, koska niillä pystytään myös sitä viestiä usein viemään tosi hyvin eteenpäin, ja siinä meillä on vielä kehittämisen paikkaa. Siitä on paljon hyviä esimerkkejä, mutta siinä on vielä meillä sellaista, mitä hyvin voidaan tehdä, ja se on osa tätä. Ja sitten tietysti ihan koulutusta, sen tiedon löytymisen helpottamista, ymmärrettävyystestauksia, kun meillä on erilaisia tekstiä, kirjeitä tässäkin Jussi Sarki jo mainitsi, niin tavallaan niitä voidaan sitten asiakkaalla, kansalaisilla testata, että onko ne sen tyyppisiä, ennen kuin niistä sitten tehdään tavallaan niitä lopullisia versioita. Ja sitten vakiotekstit, jotka liittyy tietojärjestelmiin, että ne olisi sellaisia, että ne muodostaisi sitten ymmärrettäviä kokonaisuuksia, kun on näitä tavallaan vakiolauseita tai vakiofraaseja käytetään. Ja tämmöinen on tämä selkeän kielen kokonaisuus. Avoin tieto on sillä lailla myös omanlaisensa alue siinä mielessä, että meillähän on menossa hallituksella tämmöinen avoimen tiedon ohjelma. Ja me tehdään tätä tosi tiiviissä yhteistyössä sen ohjelman kanssa. Siinä on 4 eri osa-aluetta, joista yksi on demokratia. Ja se on tavallaan juuri se avoimen tiedon ohjelman demokratia-osa-alue, jonka kanssa meillä on tämä tiivis kumppanuus. Eli meillä tähän avoimeen tietoon niin se näkökulma on sitten just se osallisuuden edistäminen, demokratia yleensä. Ja siitä näkökulmasta sitten on näitä avataan ja julkistetaan tietovarantoja, että ne olisi just sen tyyppisiä, tai siihen tässä kohdistetaan käyttöehdot selkeitä. Ja sitten toisaalta tämä henkilötietojen, tietosuojan, avoimen datan yhteensovittamiseen sitä osaamista ja ymmärrystä. Tämä oli se kolmas alue. Ja näissä kolmessa niin tavallaan se hallinto tekee entistä paremmin, vieläkin laadukkaampaa. Sitten tämä hallintomahdollistajana on vähän erityyppinen. Siinä on enemmän kyse siitä, miten me tuetaan kansalaisyhteiskuntaa, miten hallinto voisi olla pois tieltä. Tuolla lukeekin tuo esteiden purkaminen. Ja virkamiesten läsnäoloa, tavoitettavuutta ja sitten ihan konkreettisesti myös erilaisia välineitä ja koulutusta järjestöille. Tämä oli silloin viimeksi, kun tämä toimintasuunnitelma tehtiin, ehkä haastavin osa-alue sillä lailla, ja tässä näkyykin, että tässä on ehkä alla vähiten niitä toimenpiteitä, koska tämä oli ehkä näistä osa-alueista kaikkein uusin. Näitä muitahan oli tehty jo vähän, on tehty avointa toimintaa, selkeitä kieltä, avointa tietoa aikaisemmin. Hallintomahdollistajanakin on tehty sen tyyppisiä, mutta se oli ehkä kuitenkin näistä semmoinen hiukan uusin ja erityyppisin. Ja siinä mielessäkin erilainen kuin noin 3. Mutta se, mikä oli myös hienoa tässä meidän mielestä tässä, että Suomi liittyi tähän Open Government Partnershipiin tai avoin hallinto, niin kuin me käytetään hankkeen nimenä, on se, että nyt tuli nämä 4 osa-aluetta myöskin niin kuin saman sateenvarjon, saman katon alle. Näitä on vähän eri toimijat, vähän yhteistyössä kyllä tehnyt, mutta ihan tällaista kombinaatiota, tällaista yhdistelmää ei ole aikaisemmin ollut. Ja sitten huomattiin, että näillä on paljon niin kuin yhtäläisyyksiä. Nämä tavallaan tukee ja rikastuttaa toinen toisiansa. Ja täältä varmaan on mahdollista keksiä niin kuin miettiä uusia asioita esimerkiksi tuo uuteen toimintasuunnitelmaan sitäkin kautta, että mitä täältä on tullut niin kuin sellaisia uusia näkökulmia. Esimerkiksi tuo selkeä kieli on tuonut paljon sellaista, että sitä on tavallaan tehty paljon aikaisemmin, mutta se ei ollut ehkä tässä kokonaisuudessa, tässä avoimuuden alla niin tiiviisti kuin se nyt on. Ja sieltä nousee kaikenlaista sellaista hyödyllistä, mitä voidaan edistää. Sitten mä ajattelin ihan lyhyesti tavallaan näitä, että mikä tässä on ollut helppoa, mikä on ollut vaikeaa, mikä on ollut hauskaa ja mihin me ollaan pantu yritystä. Ihan muutamia tällaisia, tämä ei ole mikään kattava arviointi nyt tämä, vaan tässä on vain muutamia tällaisia asioita, joita mä ajattelin mainita tästä nyt käynnissä olevasta toimintasuunnitelmasta. Toi tuommoinen ympyräkuva, missä on noin meidän teemat, selkeä kieli, avoin tieto, hallintomahdollistaja. Siinä on myös noita OGPn, sen Open Government Partnershipin isoja tavoitteita. Tiedon saatavuus, hallinnon vastuullisuus, kansalaisten osallisuus ja uudet teknologiat.
ja sitten on laitettu tuohon samaan kuvaan nuo teemat. Niin se oli oikeastaan aika helppo, että meillä aika hyvin helposti loksahti nämä meidän teemat siihen ajatteluun, mitä siellä Open Government Partnershipissa, niin tavoitteisiin, mitä siinä kansainvälisessä hankkeessa on ollut. Sitten mä oon ottanut tuohon tuon kansliapäälliköiden, ei ole tarkoituskaan, että se näkyisi, mutta näette tavallaan se periaatte. Siinä on ne kansliapäälliköiden ja Kuntaliiton toimitusjohtajan allekirjoittamat sitoumukset, avoimen hallinnon yhteiset periaatteet, joka oli semmoinen asia, joka me toteutettiin sit heti, kun Suomi liittyi. Me haluttiin silloin siinä vaiheessa, että kun meillä tulee se uusi toimintasuunnitelma, niin sitten meillä on jo yksi asia toimeenpantuna heti siinä samalla. Ja silloin tämä periaatteet oli allekirjoitettu ja on ollut helppoa tällä kertaa saada tämä ylinjohto mukaan ja olemaan tässä sitoutuneena ja ajamaan tätä asiaa. Se on ollut tosi hienoa, koska se on aikaisemmiksi työstä tiedetään, että se on tosi kriittinen kohta. Että jos ei sitä johdon sitoumusta ja tukea ja innostusta ole, niin se työ on paljon vaikeampaa. Ja nyt se on ollut ja sen takia mä olen laittanut sen tähän helppoa kohtaan. Sitten me aloitettiin silloin ensimmäinen tämmöinen vastaava työpaja, kun tänään täällä on, niin meillä oli viimeksi tuolla OK-festistä Helsingissä, Open Knowledge-festivaalissa. Ja tämä on myöskin ollut hienoa ja kivaa ja tavallaan helppoa meille, että me ollaan päästy mukaan tällaisiin muiden järjestämiin tilaisuuksia oltu ja saatu tavallaan tämä sanaa levitetty, että tämä ei ollut semmoinen keskitetty, että me vaan järjestetään tilaisuuksia, puhutaan, vaan on saatu ja on ollut niin kuin paljon tätä yhteistyötä ja paljon kaikki, monet täälläkin olleet on tehnyt tähän, että se on ollut tosi hienoa ja mukavaa ja siinä mielessä helppoa ja erityisen arvokasta tavallaan meille, koska sitä kautta tulee paljon ja sitä me yritetään jatkossakin erityisesti panostaa siihen, että me oltaisiin mukana, tietysti yhdessä tässä päätetään mitä tehdään, mutta se, että oltaisiin mukana myöskin, niin kuin ei olisi vain näitä omia tilaisuuksia, vaan oltaisiin paljon mukana sit muissa tilaisuuksissa. No kaikki ei sitten ole ollut ihan helppoa. Me ei olla kaikessa onnistuttukaan. Me yritettiinkin tehdä ehkä semmoinen toimintasuunnitelma, että ei kaikessa tarvitsekaan onnistua, pääsi, että se olisi kunnianhimoinen ja yritettäisiin. Ja sitten jos ei jossain onnistuta, niin sitten tunnustetaan. Ja meillä oli tämmöinen yhdessä yli esteiden kampanja, ilmoita avoimuuden esteestä. Se sai ihan hyvää julkisuuttakin silloin, kun se käynnistyi. Me otin Tampereella, oli kaikki kansliapäälliköt kansalaisten tavattavissa ja oli semmoinen tilaisuus ja siellä se lanseerattiin. Ja siinä oli semmoinen ajatus, että voi ilmoittaa esteistä, mutta se jäi varmaan vähän liian epämääräiseksi toi, mikä on avoimuuden este. Et niitä ei sitten, se ei ottanut tulta se kampanja. Siinä me ei onnistuttu, se oli vaikeaa. Vaikka hieno logo oli, mutta se ei auttanut asiaa. Sitten toi tommonen kuva tuosta, toi Participation 2.1, mä otin sen siihen vaan, se on niin kuin osallisuus 2.0. Mä otin sen takia sen siihen, koska se kuva on, kuvastaa musta hyvin, se näyttää sekavalta. Ja se tarkoittaa oikeastaan sitä, että meidän on ollut haasteellista myöskin aina niin kuin tavoittaa kaikkia niitä, joita me oltaisiin haluttu tavoittaa. Et meillä on tavallaan, niin kuin tuossakin on keskellä toi liilapiste, että on tämä hallinnon toiminta, tavoitetaan hallintoista. On paljon ihmisiä, jotka on netissä sähköisesti, mutta sitten on ihmisiä, jotka ei ole, joita me pitäisi nimenomaan tavoittaa sitten muilla keinoin. Ja tavoitetaanko me aina kaikki niin kuin erilaiset järjestöt, erilaiset ihmiset, niin se on ollut vaikeaa, eikä me olla siinä aina onnistuttu, mutta me ollaan vilpittömästi yritetty ja yritetään edelleenkin, ja siihen on hyvä miettiä sitten, että mitä uusia keinoja on tavoittaa mahdollisimman kattavasti, ja niin, että ei tietenkään kaikkien tarvitse olla mukana meidän hankkeessa, mutta että kaikilla ainakin olisi se mahdollisuus halutessa, että se viesti tavoittaisi, että tällainen on. No hauskaakin meillä sitten on ollut tuolla, me ei oltu mukana tuolla, missä Obama ja Niinistö oli, mutta se oli meistä oikein hauskaa, että kun Pohjoismaiden päämiehet tapas Obamaa Tukholmassa muistaakseni se oli, niin silloinhan siinä julkilausumassa, joka oli muutaman sivun mittainen siellä viimeiseksi, oli vielä meidän Open Government Partnershipista ja nämä pohjoismaiset päämiehet ja Obama Yhdysvaltojen puolesta ilmoitti, että yritetään vielä ponnekkaammin jatkossa tätä Open Government Partnershipia edistää ja että jokainen maa tekee sitten vielä lisää näitä sitoumuksia. Suomihan tekikin sitten Lontoossa sellaisen vielä lisäsitoumuksen tästä virkakielikampanjasta. No sitten on ollut hauskaa tai mukavaa, että meillä on ollut myös sellaisia niin kuin kahdestakin syystä toi kuva, jossa on noi demokratiatunnustuksen saajat, niin on hienoa, että meillä on tavallaan sellaisia. Meillä on hyviä esimerkkejä niin kuin virastojen toiminnasta, hallinnon toiminnasta, järjestöjen toiminnasta, mutta sitten meillä on ihan yksittäisiä ihmisiäkin, jotka ansaitsevat tunnustusta. Ja tämä demokratiatunnustushan oli uusi asia tässä. Tuli tämän avoimen hallinnon ohjelman myötä. Oikeusministeriö on aikaisemmin antanut tämmöistä demokratiapalkintoa järjestöille, mutta me ajateltiin, että kannustukset olisi hyvä myös
palkita niitä yksilöjä tai organisaatioita, jotka oikein vie tätä asiaa eteenpäin. Meillä oli selkeä kieli teemänä silloin noin vuosi sitten lokakuussa, kun sitten kaksi ensimmäistä demokratiatunnustuspalkintoa saatiin. Se oli hyvin sellaista, ja he arvosti myös sitä kovasti, että se oli oikein semmoinen mukava ja lämmin tunne tuli siitä, sen takia mä oon sen tähän valinnut. Ja sitten oli mun mielestä hienoa ja hauskaa, kun meidän kaikki kansliapäälliköt lähti Tampereelle ja oli tavattavissa siellä, ja että sinne tuli myös paljon ihmisiä, että siitä jäi tavallaan hyvä mieli, ja se on vaan uudelleen tavallaan tästä johdon sitoumuksesta, että tätä on toki, mä oon pahoilla, että nämä esimerkit nyt vähän painottuu valtion puolelle, tätä on toki kuntapuolellakin tätä, mutta tämä oli semmoinen, missä meidän kansliapäälliköt oli. Mutta tässäkin tosi tiiviisti sitten, että Tampereen kaupunkihan oli siinä hienosti mukana. Meillä oli Anna-Kaisa Ikonen, pormestari siellä myöskin, että se oli tosi positiivinen. Sitten meillä on sellaista, tämän helpon, vaikean, hauskan lisäksi on myös ollut yritystä, josta varmaan sitten jää, jotka on vielä vaiheessa ja jää varmaan nähtäväksi, että mihin ne tuleeko niistä kuinka onnistuneesti niitä tulee, mutta alku niin kuin meistä on kuitenkin ollut hyvä ja mukavaa ja yritystä on. Ja yksi oli toi parempi Hietso. Meillä on siis tämä lasten ja nuorten osallisuus ja se on sitten täälläkin tänään mukana tuossa jatkossakin. Sellainen, minkä myös meidän ministeri nosti esille siellä Lontoon Open Government Partnership kokouksessa, että Suomen tulisi sitä erityisesti painottaa jatkossa tässä työssään. Että se on myös yksi sellainen asia, jossa on parantamisen varaa ja erityisesti valtion puolelle, että kunnat on siinä tehnyt paremmin, mutta varmaan kunnissakin voidaan edelleenkin. Ja siitä me järjestettiin ensimmäinen tuommoinen tilaisuus tästä lasten ja nuorten osallisuudesta tuossa kevään, tai just ennen kesälomia, ennen juhannusta. Ja meillä oli siellä Jätskibaari, niin siinä oli meillä yritystä. Mutta meillä oli myös erittäin loistavaa keskustelua siellä ja hyvät, että se oli kaikin puolin niin kuin meille ainakin mukava käynnistys, mutta siinä vaaditaan sitä yritystä jatkossakin, että mitä tehdään. Järjestettiin myös ruotsinkielisiä tilaisuuksia muutama Pietarsaaressa. Ne ei olleet yleisömenestyksiä, mutta musta oli hienoa, tai niin kuin itse mä ajattelin, että meidän on tärkeää kuitenkin muistaa olla myös täältä Helsingistä poissa. Me ollaan järjestetty muuallakin maassa kuin Pietarsaaressa, mutta se on ainoa, missä me ollaan toistaiseksi järjestetty ruotsinkielisiä. Ja vaikka me ei saatu sinne tilaisuuteen paljon ihmisiä, niin me saatiin aika paljon sitten niissä paikallisissa lehdissä sitä asialle näkyvyyttä. Ja sitten tuo yksi kuva tuossa on se, että me ollaan yritetty tässä myöskin, ja tämä on nyt aasinsilta Arjan esitykseen, mutta myöskin tavallaan sellainen asia, että tässä on koko ajan mukana sitten tämä Open Government Partnership. Ja meillä on hirveästi siellä myöskin näitä niin kuin muiden maiden hyviä esimerkkejä, käytäntöjä. Ja tavallaan niitä on myöskin niin kuin yritetty tässä pitää silmällä ja hyödyntää, mutta se on varmaan jatkossa semmoinen, mitä meidän olisi hyvä vielä lisää katsoa, että mitä niissä muissa maissa tapahtuu ja käydä sitä vuoropuhelua. Ja nyt Pohjoismaiden kesken on ehkä tämä vuoropuhelu vähän tässä tiivistymässäkin. Niin nämä oli tavallaan sellaisia vaan nyt pieniä silmäyksiä siihen, että mitä tässä meneillään olevassa toimintasuunnitelmassa ollaan tehty, ja siellä on paljon muuta ja paljon kaikenlaista sellaista, mikä ei näykään. Me ollaan yritetty tehdä tätä myös muiden hankkeiden kautta. Taisin jättää sanomattakin, tuolla oli toi kehu jo, että siinä kohtaa, missä oli vaikeaa, niin ehkä yksi semmoinen vaikea asia on ollut se, että me ollaan yritetty kytkeä tätä myös näihin meidän muihin isoihin hankkeisiin, kuntalain uudistus, missä tämä onkin hyvin mennyt tavallaan näitä asioita kehuun ja muihin, eikä se ole ehkä ollut se ongelma, ettei näissä hankkeissa ollut tähän vastaanottavuutta, mutta että se ongelma on ehkä se, että meillä on niin hirveästi näitä kehittämishankkeita, että tämä avoin hallintohanke ja tämä avoin hallintoasia voi välillä hukkua vähän sinne muiden hankkeiden joukkoon. Mutta nyt tosiaan tuossa kuvassa on näitä muiden OGP-maiden edustajia, ja nyt mä annan Arjalle sitten, ja Arja kertoo vähän siitä, että mitä